Voi ei, vaikuttaa siltä, että olet laittomasti kopioinut MTV3. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat televisio. Sinulla on 5 mahdollisuutta. Et sammuttanut televisiota. Nyt menetit mahdollisuuden. Sinulla on 4 mahdollisuutta. Sammuta televisio tai menetä toisen mahdollisuuden. Seriously? You didn't listen to us again? Come on, all right. 3 chances. If you Vakavasti. Etkö kuunnellut meitä taas? Älä viitsi. Selvä. 3 mahdollisuutta. Jos ohitat meidät vielä 3 kertaa, jotain pahaa tapahtuu. Sammuta televisiosi. Kiitos. Are you kidding? You didn't listen to us again? Really? You're making us mad. And you wouldn't like us when we're mad. Vitsailet, etkö kuunnellut meitä taas? Todella. Teet meidät vihaisia. Etkä pitäisi meistä, kun me suuttumme. 2 mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. Okei, sinä alkaat olla meidän viimeisin hermoja. Vanna, tämä on viimeinen mahdollisuus. Jos et sammuta televisiota seuraavana 5 sekun aikana, et pidä seuraavana tapahtumista. Siinä se. Sinä pyysit tätä. That's it. You've asked for this.